98. 98. Dvostruki väznitsi. Kaksinkertaisia konjuktioita. Putovanje je bilo liepo, ali previše naporno. Matka oli kiva, mutta liian rasittava. Vlak je bio točan, ali prepun. Juna oli ajoissa, mutta liian täynnä. Hotelli bio ugodan, ali preskup. Hotelli oli mukava, mutta liian kallis. On ide ili autobusom ili vlakom. Hän menee joko bussilla tai junalla. On dolazi ili večeras, ili sutra rano ujutro. Hän tulee joko tänä iltana tai huomenna aikaisin. On stanuje ili kod nas ili u hotelu. Hän asuu joko meillä tai hotellissa. Ona govori i španjolski i engleski. Hän puhuu sekä espanjaa Eta et Englandia. Ona je živjela i u Madridu i u Londonu. Hän on asunut sekä Madridissa että Lontoossa. Ona poznaje i španjolsku i englesku. Hän tuntee sekä Espanjan että Englannin. On nije samo glup, nego i lijen. Hän ei ole vain tyhmä, vaan myös laiska. Ona nije samo liepa, nego i intelligentna. Hän ei ole vain nätti, vaan myös älykäs. Ona ne govori samo njemački, nego i francuski. Hän ei puhu vain saksaa, vaan myös ranskaa. Ja ne znam svirati ni klavir ni gitaru. En osa soittaa pianoa enkä kitaraa. Ja ne znam plesati ni valcer ni sambu. En osa tanssia valssia enkä sambaa. Ja ne volim ni operu ni ballet. En pidä operasta enkä balletista. Što brže radiš, to si ranije gotov. Mita nopeammin työskentelet, sitä aiemmin olet valmis. Što ranije dođeš, to ranije možeš otići. Mita aiemmin tulet, sitä aiemmin voit lähteä. Što je čovjek stariji, to mu je udobnije. Mita vanhemmaksi tulee, Sitä mukavuuden haluisemmaksi tulee.